Terve! Se olen minä, Dalni, ja tervetuloa uuteen videoon. Kuten pikkukuvasta näitte, niin tällä kertaa me testataan taas Megavorcea. Se ei ole sama Megavorce, minkä testasin noin monta vuotta sitten, koska kyseessä on Megavorce Bigha, tämmönen, mikä tää on sugar free. Ilmasta sokeria. Kyllä näin on. Tämä ei ollut mun idea, vaan mun katsoja laittoi Snapissa viestiä tai laittoi kuvaa, että testaa tätä videolla, niin kyllä mä sen teen. Ja se laittoi kuvaa tammikuun lopussa ja nytten vasta mä pääsen vasta testaamaan. Ja nytten me eletään maaliskuuta ja kohta on huhtikuu ja mikä ihmettä. Hashtag aina myöhässä tulee nämä videot, anteeksi. Aina kun katsoja ehdottaa jotenkin videota testaa tätä videota YMS, niin ne tulee aina myöhässä. Muistatte varmaan, että mä sanoin joskus, kun mä sain 100 tilaa, niin tee se käsirautaa sitten. No, ei ole näkynyt. Sekin tulee joskus. Hashtag aina myöhässä. Ja ennen kuin te kommentoitte, että milloin 1000 tilaa spesiaali, niin sekin tulee aina myöhässä. En tiedä milloin tulee. Kattelella sitä syssymmällä. Kattelella sitä joskus myöhemmin kuukaudessa. Kyllä se tulee. Hashtag aina myöhässä. Mutta joo. Mitä tälle kuuluu? Näin yleisesti. Kuuluko hyvä vai huono? Ja en tiedä, että oliko Wörtti alkaa tekemästä Batman Arkham Knight-videota, mutta jotkut tykkää pelivideosta, jotkut ei. Ja mä kyllä teen sitä, mitä mä itse tykkään. Vaikka hirveästi ei kato niitä videoita, mä teen silti ne videot, niin te voitte katsoa aina kun haluatte. Ei tee pakko katsoa, mistä te tykkää, mutta kumminkin ne tulee sitten YouTubeena jaksolta. Mutta mitä sitten sen jälkeen, kun Batman Arkham Knight on sitten läpäästy ja sitä ei sitten voi enää pelata tai voi, mutta tuskin te enää alussa aloita sitä peliä, ei tietenkään. Mä läpäisen sen peli videolla, että montako jakso tulee. Se posti silloin, kun jakso päättyy, että en tiedä, voi mennä vielä parikin kuukautta kautta, kun on sitten läpäissyt se koko pelin. Ja ennen kuin me testaan tätä Megavorcea, niin ilmoitusasiaa, nytten kalenterit ylös, koska ensi viikolla tulee taas uutta biisiä. Ja sitäkin olen myöskin värkännyt tässä pari-kolme päivää. Ensi viikon perjantaina tulee uusi biisi, Pidän susta huolta. On biisin nimi ja se kertoo vähän kuin romantiikasta ja näin. Ja nyt olen höpötellyt näin viimeiset 5 minuuttia, ainakin näin kameran mukaan, kun mä editoin mun puhetta, niin testataan nyt tätä Megavorcea. No niin, avataan tämä korkki ja katsotaan, että miltä tämä Megavorce Sugar Free maistuu. Eli tämä Bigha. Onko tää Bigha tai joku semmonen? Pitkä sekä taas maistelut videota, mutta eikös me maisteta? No niin, korkki on auki. Tuoksuu kyllä tutulta, mutta en ole ihan varma. Ja tämä maksaa euron. Yllätys, Prisma ainakin maksaa euro. Oli verkkäinen Prisma, koska muualla ei myyty. Kerran kun mä sain tämän haltuun, niin totta kai mä maistan tämän videolla tietenkin. Jaha. Okei, täyttää punaista, onko tää punainen? Ai, että on hyvä. Joo.
Mitä ihmettä? Tää on oikeesti niin hyvä, että olkaa voi. Ilmekkä ei väräädä ollenkaan. Olenko mä nyt vihdoin ja viimein voittunut tämän, että mä pystyn vihdoin ja viimein juomaan hillihappumisia juomia. Ilmekkä ei väräädä ollenkaan. Mä en niinku vedä niinku normaalisti. Keskitytään makkuja olleja voi kyllä. Arvosanaksi voisi antaa teille 5/5. On tää parempaa kuin originaali. Mutta en tiedä, että kai tämä on euron arvosta juomaa. Kyllä näin hillihappumisen juomitella tottu, kun juo paljon erilaisia makuja, mitä te ehdotatte mulle. Ja voitte tänne video kommentteja ehdottaa lisää Dalvin testaa, että mitä me testaan seuraavaksi energiajuomaksi tai kautta muuta vaihtoehtoa. Onko tämä Dalvin testaa jakso 8? On vissiin. Jos mä muistan oikein. Okei. Join mä ainakin puolet tästä tölkissä, uskokaa tai jälkeen, mutta kyllä mä join tässä ainakin puolet. Voin mä juoda sitten lisää tämän videon lopuksi. Mutta kyllä, 5/5 tälle Mikael Forsselle. Ei kai siinä. Kiitos kun katsoitte tämän Dalvin-testaa jakson. Me näemme tuttuu tapaa ensi videossa. Ei kai siinä. Se olisi Dalvin tässä näin ja se olisi asti. Hey, hey!